No, Niilo Halosen johtamat mittamiehet saivat 105 metriä tuohon pituutta ja tuomareilta tulee melkoisen yksimielisesti 15,5 × 3 × 15 kerran 16 kerran ja 92,5 pistettä. Ja niin kuin muistatte varmasti Mäkiviikolta, Jan Buglöf, Ruotsi ei esitä niitä kaikkein kauneimpia hyppyjä, mutta hän sanoo, että tuo tyyli, avattu V, lisää hänen hyppyynsä metrejä ja yli 105 metrin hän nytkin lensi. Tuo oli tuollainen 107 metrin hyppy, mutta tuomarit eivät oikein katso hyvillä silmin Buglöfin lentoa, kun hän avaa nuo suksensa tuolla tavalla avonaiseksi V-ksi. Tällä tavalla hän saa kannattavaa lentopintaa ehkä enemmän. 14,5 sitten 15,5 putoaa pois, 14 putoaa pois, yhteispisteet 92,3 ja nyt kotikatsomossa peukut pystyyn. Pekka Suorsalla ei ole paineita. Hän voi tehdä tässä rauhallisen hypyn suomalaisten asemaan jo 3 hyppääjän jälkeen. Erinomainen. Näin lähtee Suorsa. Lähtee jälleen vinoon. Yrittää pitää tuollaista asentoa myös, jota Buglöf tuossa edellä piti. Hieman sukset olivat erillään. Katsotaan, mikä on Suorsan pituus. Se on ehkä, 107,5. Se on lyhin hyppy suomalaisista, mutta meillähän ei ole mitään hätää. Tämä Suorsankin noteeraus on aivan kelvollinen. Tsekkoslovakkialaistuomari antaa 16,5, sitten 3 × 15,5 ja kerran 15, 96 pistettä. Yhteispistemäärämme on 311,3, jolla Suomi johtaa, kun kilpailun ensimmäisen kierroksen viimeinen hyppääjä Hirsi Parma. Tsekkoslovakia on vuorossa. Erikoismäessä 9. Hyvässä asennossa ja pitkälle lentää Jirsi Parma tuonne 110 metrin tuntumaan 106 metriä kantaa hänen hyppynsä. Tuomarit antavat yksimielisesti 4 × 17, kerran 16, 98,4 tsekkoslovakkialaiselle. Se on heidän joukkueensa paras hyppy. 84,5 putoaa sieltä pois. Ja kun ensimmäinen kierros on hypätty, Suomi, maailmanmestaruuden puolustaja, on todella ylivoimaisessa johdossa. 311,3 pistettä. Ja kun siihen lisätään sitten 5 pistettä, niin Suomen johto on siis 16 pinnaa. Sillä toisena on Norja, kolmantena on sitten DDR, neljäntenä Tsekkoslovakia, viidentenä Itävalta, kuudentena Länsi-Saksa, seitsemäntenä Jugoslavia. Ja mitä näitä luettelemaan, siinähän ne ovat teidän edessänne. Ja Ruotsi on kahdeksantena tässä joukkuekilpailussa. Ruotsalaisilla meni melkoisen mukavasti tämä Nurgren, hyppäsi 100,5 metriä. Sitten Åström 105 metriä. Bäringe Tellberg 100 metriä ja Buglö 107 metriä, joten ruotsalaisilla on mukava joukkuepanos myös tällä hetkellä. Ja Ruotsissahan nimenomaan on satsauksena nyt mäenlasku. Ja kun ruotsalaiset johonkin lajiin alkavat satsata, niin silloin alkaakin jo jälkeä syntyä. Siitä meillä on monessa lajissa esimerkkejä. Ja tässä Bulgaria viimeisenä 17. Pilviverho tässä. Schattenbergin mäessä on hieman koko kisan ajan tullut alemmaksi. Tässä koppimme, selostuskoppimme yläpuolella killuvat hiihtohissin vaijerit. Nebelhornin rata menee tästä stadionin yläpuolelta ja koko ajan tuon hiihtohissin tulo tuolta ylhäältä tänne alas on muodostunut aavemaisemmaksi, kun hiihtohissi nimittäin ilmestyy tuolta sumun keskeltä, niin siinä täällä monella varmasti on ihmettelemistä. Pilviraja on hieman alentunut, mutta luultavaa on, että tässä saadaan viedä täysin kelvollisissa olosuhteissa tämä joukkueen mäenlaskun toinenkin kierros läpi.
Suomen joukkueesta siis Matti Nykänen hyppäsi 110 metriä ja sai pisteitä 103,5. Toisena tullut Ari-Pekka Nikkola hyppäsi 111,5 metriä, sai 106,1. Se oli suomalaisista paras esitys. Ja näin tuon hauskan väliaikaohjelman jälkeen sitten kisojen maskotti tuli liitovarjolla alas tuolta hyppyrin nokan alapuolelta tämän alastulorinteen. Sitten sieltä tulee lisää näitä liitohyppääjiä ja jatketaan nyt vielä nämä suomalaisesitykset tuolta ensimmäiseltä kierrokselta ja aloitetaan alusta. Matti Nykänen hyppäsi siis 110 metriä ja sai 103,5 pistettä, oli suomalaisista toiseksi paras. Ari-Pekka Nikkola, nuorten maailmanmestari, ponkaisi peräti 111,5 metriä, sai 106,1 pistettä, eli täsmälleen saman verran kuin DDR:n Jens Weissflog. Eniten hän ensimmäisellä kierroksella keräsi pisteitä. Itävallan viimeinen hyppääjä Andreas Felder. Suomalaisista sitten Tuomo Ylipulli hyppäsi 108 metriä, sai 101,7 pistettä, oli kolmanneksi paras ja se lasketaan siis vielä mukaan suomalaisjoukkueeseen. Pisteitä kertyi meille 311,3. Ja Pekka Suorsan hyppy oli 107,5 metriä, pisteitä 96, ja se pyyhittiin tuolta ensimmäiseltä kierrokselta pois. Ja jälleen sitten saamme elää tällä kertaa kuitenkin nauhalta.
tuon hypyn ison mäen huipulta tänne alas. Itävallan joukkueessa kävi juuri niin kuin osattiin hiukan pelätäkin. Heidän kaksi edustajaansa Andreas Felder, maailmanmestari Ernst Vettori, pronssimitalimies, pitivät kyllä pintansa, mutta sitten toisella kierroksella hypännyt Richard Schallert ja kolmannella kierroksella ponkaissut Franz Neulentner olivat nuo heikot lenkit. Ja näin itävaltalaisjoukkue on tällä hetkellä vasta viidentenä niukasti edellä järjestäjämaata Länsi-Saksaa. Pisteerothan ovat melkoisen niukat tässä Suomen jälkeen. Siellä on Jugoslaviasta lähtien, joka on siis seitsemäntenä, mahdollisuuksia nousta toisella kierroksella aina mitalikorokkeelle asti. Ja ensimmäinen koehyppääjä on myös nyt sitten tulossa alas. Ja kohtaan päästään toiselle kierrokselle. Kerrataan pelin henki vielä. Kolmen parhaan hyppääjän hypyt lasketaan yhteispisteisiin molemmilta kierroksilta. Siis kultakin kierrokselta maan heikoimman hyppääjän pisteet putoavat pois. Ja näin saadaan matemaattisella selkeällä pistelasku yhteenlaskusysteemillä joukkueemme ja maailmanmestari selville. Ja kun katsotaan näitä olosuhteita tai tätä olosuhteiden kehittymistä tässä kilpailun kuluessa, kun sinä mainitsit tuosta sumusta, niin nyt näyttää siltä, että se yhä lisääntyy. Ei nyt vielä olla tietenkään missään Oslon 82 sumussa, mutta jos tätä vauhtia etenee, niin menee ja tiedä vaikka tuo vauhti rinteen yläpää vielä ennen kuin tämän päivän kilpailu on käyty, on sumun peitossa, mutta tuulimittari kertoo puolestaan sen, että tästä isosta mäestä hypätty joukkueen maailmanmestaruusmittely on tuulen osalta ja tähän mennessä myöskin muilta osiltaan saatu hypätä loistavissa olosuhteissa. Ja näin on sitten alkamassa toinen kierros, sen aloittaa DDR:n Mike Arnold. Ja kun kyselimme tuossa Itä-Saksan selostajalta, että lausutaanko tuo todellakin Mike, niin hän sanoi, että kyllä, että viime aikoina Itä-Saksassa jostakin kumman syystä nämä Mike-etunimet ovat yleistyneet ja tuntuisi hassulta kirjoittaa se saksalaistapaan, niin se kirjoitetaan amerikkalaisittain 103 metriä ensimmäisellä kierroksella Arnoldille, tälle juniorihyppääjälle, tällä kertaa sitten hyppy jää lyhyeksi. Se on tuollainen 102 metriä. 102 metriä ainoastaan, metrin verran vähemmän kuin ensimmäisellä kierroksella. Ja tuomarit antavat hänelle 91,7 pistettä, kun tuomarit näyttävät 16,5, 16 kolme kertaa ja kerran 15,5. Ole Christian Eidhammer vuorossa norjalaisista 104 metriä ensimmäisellä kierroksella. Näin lähtee norjalainen, tyylittelee tuonne 100 metrin paremmalle puolelle. Hänen hyppynsähän oli heikoin ensimmäisellä kierroksella, se siis putosi yhteislaskuissa pois. Nyt tulee 104 metriä pituutta, sama verran kuin ensimmäiselläkin kierroksella. 100 metriä tulee hyppyyn pituutta. Ja 88,5 pistettä. Hiroshima, Hiro siis etunimi, Shima sukunimi, Japani. 86,5 metriä ensimmäisellä kierroksella. No nyt jonkun verran pidemmälle, mutta ei mene 90 metrin raja puhki tälläkään kertaa. 87 metriä, siis puoli metriä pidemmälle kuin ensimmäisellä kierroksella. Tuomarit antavat 13,5, 3, 13 ja kerran 14,5, 60,3. Vuorossa viimeisenä tässä vaiheessa kilpailussa oleva Bulgarian joukkue ja Kirill Petkov 100 metriä ensimmäisellä. Jeeman vinottaen tuonne vasemmalle päin mies lentelee. 100 metriä siis ensimmäisellä.
ja niin myös toisella. Tarkkaa työtä tekee Kirill-poika 56. isossa mäessä. Pisteitä tulee 84, kaksi pinnaa enemmän kuin ensimmäisellä kierroksella. Norjalla on yhteispisteitä nyt koossa 383,8. Se on niukasti edellä DDR, Kanadan Ton Servold. Hänen ensimmäisen kierroksen hyppynsä hän meni täysin pilalle, eikä paljon parempi ollut tämäkään. Jos oli ollenkaan parempi, no on 2 metriä parempi. Ja tuosta tuomaritkaan eivät voi kovin paljon pisteitä antaa. 11,5, 12,5, 10, 11,5, 12,5, 41,8, mutta sitten näettekin jo paremman hypyn. Vettori vuorossa 104,5 ensimmäisellään. Se oli ehkä hieman vähemmän, mitä Vettori itse olisi kuvitellut, ja Itävallan joukkue. Vettori ja Felder ovat ne kantavat voimat, jotka voivat Itävallan mitaleille tässä kilpailussa viedä. Vettorilta odotetaan nyt tuonne 110 metrin pintaan nousevaa hyppyä, ja sinne hän tulee. Melko lähelle. Hieman jää alle 110 metristä. 107,5 metriä. 3 metriä paremmin kuin ensimmäisellä kierroksella, mutta tuo ei kyllä kovin paljon itävaltalaistoiveita nosta. Itävaltahan oli siis viidentenä ensimmäisen kierroksen jälkeen, 102 pistettä Vettorille ja Itävalta nousee tässä vaiheessa kilpailua kohti kärkeä. Hän on Sveitsin Pascal Raymond, 95,5 ensimmäisellään ja nyt 98 metriä. 14, 3 × 14,5 ja toisen kerran 14, siinä hänen tuomarisaalistuksensa. Yhteispisteitä siitä kertyy 79,2, eli hivenen paremmin kuin ensimmäiseltä kierrokselta. Kenttäkuulutus kertoo, Matias Debelak on vuorossa, 104,5 ensimmäisellään, samaan kuin Vettori. Vettori paransi 3 metriä, mitä tekee jugoslavialainen, tulee pahasti vinossa ja tällä kertaa lyhyempi hyppy kuin ensimmäisellä kierroksella. 101 metriä. Mitenkä suosiollisia ovat tuomarit? Ei kovinkaan. 3 × 14,5, 2 × 14. 83,4 pistettä jugoslavialaiselle. Itävalta on tässä vaiheessa kärjessä 390,6 pistettä. Mark Konopak. 85,5 metriä antoi ainoastaan 51,7 pistettä. Parantamisen varaa jenkkipojalla on. Rauhallinen ilmalento tällä kertaa ja hyppy kantaa myöskin hivenen pidemmälle kuin ensimmäisellä kierroksella. 100 metrin raja jää kuitenkin puhkaisematta. Metri hänelle jää siihen miinusta. 14, 3, 2 × 15, näin antavat tuomarit, kun siellä jälleen on jo menossa Saksan liittotasavallan merkkejä tuonne mäkeen. Konopäkille 80,6, kun vuorossa Andreas Bauer. Ja Länsi-Saksahan oli vain 1,7 pistettä Itävaltaa jäljessä ensimmäisen kierroksen jälkeen. Bauer hyppäsi 104 metriä ensimmäisellään. Hän oli toiseksi paras tuosta joukosta ja nimenomaan Andreas Bauer ja Vettori ovat ne miehet, jotka käyvät tässä kovaa kilpailua joukkueittensa puolesta. Bauerilta odotetaan nyt pitkää hyppyä yleisön ylviin ja mukavasti tulee Bauer. Hän tulee aivan mukavasti ja länsisaksalaisleirissä on nyt juhlat päällä. Hän pystyy parantamaan ensimmäisen kierroksen hyppyään 108 metriä. Tuossa saattaa olla tuollaista
ratkaisevaakin hyötyä. Hän pystyy tekemään paremman hypyn pituuden suhteen kuin Vettori. Pisteitä tulee tuomareilta kerran 17, puoli kerran 17, 2 kertaa 16, puoli kerran 16 ja 100,2 pistettä. No, Vettori sai 102 pistettä omastaan, joten Bauer ei tyylillisesti ollut samanlainen kuin Vettori. Puolan Zbigniew Klimovski, 95 metriä ensimmäisellään vaatimattomalla tyylillä. No nyt tyyli on parempi, mutta hypyssä ei ole mittaa. Nyt se jäi tuonne 90 metrin rajalle. Ja tässä vaiheessa kilpailun kärjessä Itävalta, sitten Saksan liittotasavalta toisena. Eroa on runsaat 2 pistettä. Norja on kolmantena, DDR neljäntenä. 2 kertaa 13,5, 2 kertaa 13, 65 pistettä puolalaiselle. Yhteispiste oli siis, yhteispinnan määrä siis 65, eli 140 hän sai kahdelta kierrokselta. Ranskan vuoro on seuraavana. Ranskalaiset olivat 12 ensimmäisen kierroksen jälkeen. Collin hyppäsi melko mukavasti 103 metriä tuossa omassa ryhmässään. Nyt Ranskan poika hyppyripöydällä ponnistaa siitä ilmaan turkoosissa hyppyhaalarissaan. Aivan samoille metrilukemille tulee Collin kuin ensimmäiselläkin kerralla. 103 metriä. Tasan samat metrit tulevat hänelle, 88,2 annettiin ensimmäisellä kierroksella ja juuri sama pistemäärä myös toisella kierroksella. Ei kai tuo vaan ollut uusinta. Neuvostoliiton Sergei Briskalov, 54. erikoismäessä, 94 metriä ensimmäisellä kierroksella, nyt tavoitteena 100 metrin rajan puhkaisu. Ponnistus paikallaan, hyppy oli heti valmis, rauhallinen ilmalento ja tuo 100 metriä saattoi mennä rikki. Ainakin aivan siihen lähituntumaan hän putosi 99 metriä eli 5 metriä enemmän kuin ensimmäisellä kierroksella ja tyylikäs hän tuo hyppy oli. 2 kertaa 15, 3 kertaa 15 ja puoli, 83,6 eli hän sai yli 10 pistettä enemmän kuin ensimmäisellä kierroksella. Thomas Nordgren vuorossa. Hän oli Ruotsin mestari isossa mäessä tänä vuonna 100,5 metriä ensimmäisellään ja ruotsalaiset joukkuekilpailun kahdeksantena ensimmäisen kierroksen jälkeen. Aivan mukava saavutus ruotsalaisilta, mutta nyt Nordgren ei kuitenkaan pystyy ensimmäisen kierroksen kaltaiseen hyppyyn 98,5 metriä. Siitä tuomarit antavat 15, tulee 4 kertaa kerran 16 ja 81,9 pistettä toisen kierroksen hypystä. Ja sitten onkin vuorossa Matti Nykänen. Ensimmäisellä kierroksella 110 metriä, pisteitä 103,5. Katsotaan nyt sitten, miten Matti hyppää tämän toisen kierroksen hypyn. Kari Yli-Anttila, Kaale, antamassa siellä merkkiä. Olosuhteet ovat hyvät, tuulta ei ole laisinkaan. Yleisö on hiljentynyt täällä Mäkimontussa odottamaan tämän uimapään tuloa. Kulmikas, tärmikäs Matti on kuitenkin hyppääjä. Poika ponnahtaa nokkan nokalta, tulee kauniissa asennossa ja liitää pitkälle. Ja siinä oli myöskin hyvä ylös, alas tulo. Kyllä Matti jälleen osoitti olevansa varteen otettava tekijä. 111,5 metriä, 1,5 metriä pidemmälle kuin ensimmäisellä kierroksella. Tuomarit antavat yksimielisesti hänelle 17 pistettä. Ja 106,1, 106,1 yhteispistemäärä, 209,6 ja se olisi riittänyt erikoismäessä toiselle tilalle. Joka tapauksessa Suomi siirtyi jälleen johtoon.
siinä tuomareiden pisteet ja tyytyväinen Matti Nykänen. Matti on kunnossa, siitä ei päästä yli eikä ympäri, ja kun täällä Pikkumäki hypätään, niin Matilla on siinä sanansa sanottavanaan vielä näissä kilpailussa. Ladislav Luhos vuorossa 107 metriä ensimmäisellään, tsekkoslovakialainen. Nyt tulee hänkin ahmii pituutta, mutta ei saa sitä kuitenkaan venytettyä aivan tarpeeksi. 106 metriä, no mukavat kuitenkin. Tsekkoslovakian asetelmat säilyvät. Sehän oli neljäntenä ensimmäisen kierroksen jälkeen 95,4 pistettä. Vain 0,9 pistettä vähemmän kuin ensimmäisellä kierroksella. Luhos on hypännyt oman osuutensa tasaisesti ja tyylikkäästi. Nämä merkit menevät sitten jo DDR:n Ulf Findeisenille. Findeisen sai 92,9 ensimmäisen kierroksen hypystään. Hyvässä asennossa rauhallinen hyppy ja yli 105 metriä, 107 metriä, eli hän parantaa 3,5 metriä hänkin. Hän sai siis ensimmäisellä kierroksella 92,9. Nyt tuomarit antavat 17,5, 16,5, 17,5, 16,5, 98,8, eli hän paransi roimasti. Yhteispistemäärä 191,7 ei kuitenkaan ole samaa luokkaa kuin esimerkiksi Matti Nykäsellä. Ruan Särnen vuorossa 106 metriä ensimmäisellään, ja kun toisen kierroksen ensimmäiset miehet joukkueesta ovat tulleet, niin siinä on DDR:ltä jo neljä hyppääjää. Suomi johtaa kuitenkin peliä aivan selvästi, ja näin tulee norjalainen. Pieniä vaikeuksia oli Särnenillä tuossa alastulossaan. 106 metriä ensimmäisellä, 107 metriä toisellaan. 96,4 pistettä tuli ensimmäisestä hypystä. Nyt ehkä tuosta alastulosta hieman vähennetään. 96,8 pistettä. Tyyli oli hieman heikompi, mutta pituutta metri enemmän. Kuusitoista puoli oli norjalaisen hypystä korkein pistemäärä ja 15,5 alin pistemäärä. Ja näin siellä onkin sitten vuorossa jo japanilainen. Ensimmäisellä kierroksella Sasaki sai siis 75,5 pistettä. Nyt hyppy kantoi metrin enemmän kuin ensimmäisellä kierroksella. Ja pisteitä tulee 14,5 ja sitten kerran 15,5. Ja DDR:llä 76,4 pistettä. DDR:llä on siis laskettuna jo 5 hyppyä. Heidän yhteispistemääränsä on 480,3. Suomi on tuolla kolmantena, vaikka mukana on ainoastaan 4 hyppyä. Ja Suomella on pisteitä 417,4. Bulgaria yrittää ponnistaa 17. sijalta ylöspäin. Valentin Bosichkov on ilmassa. Tulee tasajalka alastuloa 91 metriä ensimmäisellä kierroksella. 93,5 metriä toisella kierroksella. Tuomareilta tulee 13,5, 3x14, 2x13,5 ja 71,4 pistettä. Kanada oli pykälän paremmin ensimmäisen kierroksen jälkeen sijoittunut kuin Bulgaria. Ron Rautio kartutti pisteiltä 62,4, niitä ei kuitenkaan otettu huomioon tällä kertaa. Hyvä asento. Ja tällä kertaa tulee myöskin pidemmälle. Hän hyppäsi ensimmäisellä kierroksella ainoastaan 91 metriä, mutta nyt tuo hyppy kantoi jo yli 100 metriä. Näin hän osoitti, että tuo ensimmäinen ponnistus oli tuollainen läpilasku. Kyllä hänestäkin hyppää ja ainesta on. 15,5, 4 kertaa, kerran 15, 93,9. Ihan kivat pisteet.
Ja vuorossa on Itävallan Richard Schallert, anteeksi, Neulentner. Ei ole tässä kysymyksessä. Schallert lähtee hyppyrinokaltaan ilmaan. Itävaltalainen tulee rauhallisesti, mutta ei saa tuohon hyppyynsä pituutta 99,5 metriä ensimmäisellä. Vettori siis hyppäsi 107,5. Nyt 102 metriä. 2,5 metriä kuitenkin paremmin kuin ensimmäisellä kierroksella, joten Schallert hieman petraa. kaksi kertaa 15,5 ja siinä ovat yhteispisteet ja hypyn pisteet ovat 89,3. Virginio Lunardi, 86,4. Hän sai ensimmäisen kierroksen hypystään. Italia on kilpailussa 10. tilalla. Rauhallinen ilmalento, lyhyt ja sitten heti alastulon jälkeinen horjahdus, joka varmasti vielä huomioidaan tuomareiden pisteissä. 13,5, sitten kerran 14,5, 15, 93 metriä ainoastaan kantoi tuo hyppy, 72,2. Selkeästi heikompi kuin italialaisen ensimmäisen kierroksen ponkaisu. Joten saattaapa olla, että se jää huomioon ottamatta. No ei jääkään, koska italialaisia on ainoastaan 3, eli harmin paikka heille. Sveitsin Christian Hausvirt vuorossa. Sveitsihän oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 11. Kilpailu tuolla kärjessä suomalaisten takana on todella tiukka. Siellä nimittäin nyt kun Suomelta ei vielä tämä toisen kierroksen toinen hyppääjä olet tullut alas, on se, että Norja johtaa 30 erolla DDR:ään ja Itävaltaan eroa on 0,70, joten Norjan, DDR:n ja Itävallan kesken käydään mahtavaa taistelua Suomen takana näistä mitaleista. Ja mikäli nyt suomalaisista sitten Nikkola jotenkin tässä pystyy ja suorsa hyppynsä ja hommansa hoitamaan, niin mukavalta näyttää näin suomalaisittain. 99 metriä Hausvirtille ja 83,1 pistettä. Jugoslavia on 7. ensimmäisen kierroksen jälkeen, mutta Zubanilla on mahdollisuus parannella Jugoslavian asemia, sillä tiukkaa ja tasaista siellä on. Hyppy kantaa pitkälle. Se oli tuollainen 104 metrin, 105, no on yli 105, 107 metriä peräti, 3,5 metriä enemmän kuin ensimmäisellä kierroksella. Tuomaritkin antavat 4x16, kerran 15,5, eli kivasti 96,8. Parempi hyppy joka tapauksessa Matias Zubanille kuin ensimmäisellä kierroksella. Parempaakin häneltä ehkä olisi ollut lupa odottaa, koska olihan hän sentään erikoismäen kilpailussa 4. Joka tapauksessa Jugoslavia käy kovaa kisaa Länsi-Saksan kanssa tuosta 6. paikasta, mutta eroa oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 6,2 pistettä. Ja Suomi siis taistelee tosiaan 4 hypyllä tasapäisesti muiden maiden 5 hyppyä vastaan. Se kertoo hiukan nyt siitä ylivoimasta, joka meidän joukkueellamme tällä hetkellä on. Tiukka ryhmä, siinä on hyppääjiä ja valmentajilla on melkoisia kultakimpaleita käsissään. Jane Palmer, Yhdysvallat vuorossa 94,5 metriä ensimmäisellään. Ei tule parannusta. Hän jää, no mistä 95 metriä saatiin? Mistä saatiin 95 metriä? Minun silmäni näyttivät nimittäin, että hän jää juuri ja juuri tuon, ylitti tuon 90 metrin kohdan. Mutta nyt jälleen täällä sitten käy kohina ympäri tämän 20 000-päisen katsomon, kun Dieter Thoma on vuorossa. Ja kysymys on länsisaksalaisten asemien parantamisesta. 5 metriä ensimmäisen kierroksen hyppyyn pituutta lisää, niin hyvää tulee. Hyvä asento. Ja näyttävässä ilmalennossa
mutta ei tuo ole riittävän pitkä. Se on kyllä yli 105 metriä, mutta se ei ole riittävän pitkä. Eikä ole edes yli 105 metriä, vaan jää puoli metriä alle. Tuoma parantaa siinä metrillä, mutta se ei riitä tässä kovassa tasaväkisessä kilpailussa, jota Suomen joukkueen selän takana käydään. Tuomarit antavat 2x3x4x16, 16,5, 93,3. Hän saa siinä pikkusen paremmin kuin ensimmäiseltä kierrokselta, mutta niin kuin sanottu, ei riittävän paljon. No, menee kuitenkin ohi Norjan 481,4. Norjalla 480,6, DDR kolmantena 480,3, Itävalta on neljäntenä 479,9, Jugoslavia viidentenä 461,9 ja sitten on puolalaisvärit. Tadeusz Pafia vuorossa 97 metriä ensimmäisellään. Puolalainen tulee paremmin kuin ensimmäisellä kierroksella. Nyt hyppyyn tulee mittaa 101 metriä. Lähes järjestäinhän tässä hyppäjät ovat parantaneet pituuksiaan ensimmäiseen kierrokseen nähden 86,4 pistettä puolalaiselle. Vuorossa. Ensimmäisellä kierroksella hän sai pisteitä 70,2. Ja tuolta kärkijoukosta ovat vielä siis hyppäämättä tältä toiselta kierrokselta Suomi ja Tšekkoslovakia. Ja Suolahden Erkki Kumpunen olisi varmasti tuon hypyn määritellyt tuollaiseksi pikkunätiksi. 97 metriä se kantoi ja pisteitä neljästi 14,5 kerran 15, 78,3. Ja ranskalaisen yhteispisteet 148,5. Jossain vaiheessaan suomalaistenkin hypyt Veikko Kankkosen jälkeen olivat niin sanotusti pikkunättejä, mutta nyt ovat tosi nättejä näissä kisoissa, kun Neuvostoliiton Vadim Zaharov vuorossa 98 metriä ensimmäisellään. Näin tulee neuvostoliittolainen kurottaa ahnaasti ja tekee sitten tuollaisen trapetsimaisen Telemark-asennon tuohon alastuloon 96 metriä. Pisteitä tulee kerran 17, 3 kertaa 16, kerran 15 ja puoli, 81,4 pistettä. Ruotsin Magnus Åström hyppäsi varsin kauniisti ensimmäisellä kierroksella. 93,5 pistettä antoi tuo hänen hyppynsä. Katsotaan nyt sitten, pystyykö ruotsalainen parantamaan. Hänen jälkeensä on enää kaksi hyppääjää jäljellä tästä toisesta ryhmästä. Magnus Åström, Ruotsi. Hiukan rauhaton oli koko ilmalento. Kääntyi pahasti sivuttain tuossa ja tuli sinne 100 metrin tuntumaan. 99,5 metriä. Puoli metriä jäi alle. Eli hän hyppäsi 5,5 metriä heikommin kuin ensimmäisellä kierroksella. Tuo rauhattomuus ilmalennon aikana verotti pituutta 14,5 kahdesti, kerran 15, kerran 15,5, mutta sitten Ari-Pekka Nikkola. Ari-Pekka Nikkola onnistuessaan pönkittää suomalaisten asemaa tuossa kärkipaikalla mahtavasti. Nuorten maailmanmestari, 17-vuotias Ari-Pekka Nikkola nyt ilmassa, on tyylikkäästi, hakee jälleen tyyliä tuolla oikealla kädellään ja tulee pitkälle. Siinä oli loistava hyppy. Siinä oli hieno hyppy nuorelta Nikkolalta. Ja pituutta tulee hänelle siitä varmasti päivän pisin hyppy. 116 metriä. Sivuaa mäkiennetystä. Enspet Noori saa kilpailijan
näihin kunniataulukkoihin. Ari-Pekka Nikkola on innoissaan 116 metriä. Tuomareita tulee 18 kerran, 17,5-4 kertaa. Tässä oli päivän komein hyppy toistaiseksi, 113,9 metriä. Hyvä Suomi! Hieman tasajalka alastulo tuossa oli, mutta se ei paljon Ari-Pekkaa varmasti harmita. Mittaa tuli sen verran, että täällä on näissä mäissä nyt näytetty, että nuorten joukosta meillä on jälleen nousemassa hyviä hyppääjiä. Ja siinä on heti valmiina kommentti ja Ari-Pekkahan on siinä yhtä hymyä. Marisepa Kerto, Tšekkoslovakia. Ari-Pekan yhteispisteet olivat 220, eli varsin hulppea määrä. Hän olisi erikoismäen kilpailu voittanut tuolla pinnamäärällä. Ja hänhän oli siinä 11.98,5 tšekkoslovakkialaiselle. Se tuntui oikeastaan sitten jo varsin mahdottomalta tuon Ari-Pekan komean venytyksen jälkeen. 81,4 pistettä ja siinä sitten varmaan tulee kuulumisia tämän illan urheiluruutuun Ari-Pekka Nikkolalta. Ja toisen kierroksen jälkeen Suomen yhteispistemäärä on siis huikea 531,3, eli tuossa on melkein 50 pistettä enemmän kuin Länsi-Saksalla. Tšekkoslovakian yhteispinnamäärä on 467 ja joukkue on siis tällä hetkellä kuudentena. Suomi johtaa, Länsi-Saksa toisena, Norja kolmantena, DDR neljäntenä, Itävalta viidentenä ja Tšekkoslovakia kuudentena, kun itä-saksalainen aloittaa seuraavan kierroksen. Raimund Litsko vuorossa 103 metriä ensimmäisellä kierroksella. DDR-mies tulee, mutta ei tule pitemmälle kuin tuo ensimmäisen kierroksen hyppy, joten DDR:n asetelmat hieman tässä nyt putoavat. 100 metriä. 100 metriä siis DDR-miehelle. Ja pisteitä tulee 87,5. Norja on siis niukasti kolmantena tällä hetkellä Länsi-Saksan perässä. Nyt Ole Gunnar Fidjestölillä olisi mahdollisuus asetelmia muuttaa. Hän hyppäsi ensimmäisellä kierroksella 107,5 metriä, ei saanut kuitenkaan kuin 97 pistettä. Onnistus kohdallaan kääntyy pahasti sivuttaa rauhallinen ilmalento ja poika vetää hyvän hyppääjän tavoin tuon liitonsa loppuun saakka. Eli tuosta tulee jälleen pitkä hyppy. Se on yli 110 metriä, no on tasan 110 metriä. Ja tuomaritkin antavat tuosta rohkeudesta, jota hän osoitti loppuun saakka. Kolmasti 16, kahdesti 16,5, eli hänen yhteispistemääränsä 101,5. Eli hänkin pääsi nyt sitten yli 100 pisteen. Ja se saattaa olla varsin merkityksellinen tuo parannus, kun ajatellaan Suomen jälkeisiä tiloja. DDR ei pystynyt tuossa Raimund Litskon voimin tilannetta muuttamaan. Ja nythän on niin, että itävaltalaisilla ja norjalaisilla on oikeastaan parhaat asetelmat verraten ensimmäisen kierroksen hyppyjä Opoosin ja Felderin osalta, joten melkoisen leiskauksen saisi tehdä maailmanmestari ja olympiavoittaja Jens Weissflog sitten ankkurina, kun vuorossa on Japanin Shinichi Tanaka. 96,5 metriä, hyvä tasajalka-alastulo hänelläkin. 98,5 metriä. Pistettä japanilaiselle. Jännittävää kisaa käyvät nyt keskenään Norja ja Saksan liittotasavalta. Ja tuo kisa kohdistuu meidän onneksemme ainoastaan hopeamitaliin. Bulgarialla ei ole sanansijaa päivän kilpailussa. Brechev
Vladimir etunimeltään ainoastaan 68,8. Ensimmäiseltä kierrokselta tällä kertaa kuitenkin aika huljakkaasti. Poika lentää, tuolle hypylle kertyy 6 metriä yli 100 metrin, eli hän parantaa todella roimasti. 18 metriä hän parantaa ensimmäiseltä kierrokselta. Hän paransi. Se oli todella hyvä parannus, 93,9. Näin bulgarialainenkin osoitti, että kova mies hänkin on. 162,7 kuitenkin yhteispiste. Ron Richards toivoo myös parannusta. Tuolta hän tulee jälleen tuossa tiikeriasussaan 91 metriä. Tuli ensimmäisellä ja nyt tulee 96 metriä. Varmuutemme tässä suomalaisten asemasta johtuu nimenomaan siitä, että Tuomo Ylipulli ja Pekka Suorsa ovat jäljellä ja tuskin heistä nyt kumpikin epäonnistuu tuossa hypyssään ja tämä antaisi meille varmuuden tuohon kultamitaliin, mikäli näin ei tapahdu. Itävaltalaisille kuitenkin nyt tämä hyppy on tärkeä. Neulenderin pitäisi liittää pitkälti yli 100 metriä, jotta asemat paranisivat. Hän saa nopeasti hypyn valmiiksi, painaa sen loppuun saakka, mutta tuo menee niukasti yli 100 metriä, ei kuitenkaan riittävän pitkälle, 103 metriä. Pisteitäkin itävaltalainen varmasti saa ihan mukavasti. 3x15,5 on näkyvissä, kerran 16. Mitä antaa viides tuomari? Hän antaa 16,5. Hän on Itävallan oma mies, joten tuo on ihan ymmärrettävä nosto. Se putoaa pois. Joka tapauksessa 90,2 itävaltalaiselle. Edellisellä kierroksella, ensimmäisellä kierroksella hänen hyppynsä jäi huomioimatta, mutta nyt hän hyppäsi paremmin, kun seuraava mies on jo rännissä. Hän on Antonio Lazzarelli. Lepistön valmennettavia, mutta oppi ei ole vielä tuottanut täyttä tulosta. Italialaiset ovat kuitenkin hyvässä nousuvireessä, 97 metriä, metrin paremmin kuin ensimmäisellä kierroksella. Pisteitä tulee 77,8. Sveitsin Fabrice Biazzini, 88,2 pistettä ensimmäisellä kierroksella. Sveitsihän on ensimmäisen kierroksen jälkeen kilpailussa 11. Nyt tuo hänen hyppynsä kantaa 103 metriä, eli täsmälleen saman kuin ensimmäisellä kierroksella. Katsotaan sitten, tuomarit antavat 15,5, 89,2, eli pisteen enemmän. Tyyliä löytyi nyt tähän hyppyyn hiukan paremmin kuin ensimmäiseen. Luisto on ehkä mäessä hivenen parantunut, sillä monet kaverit ovat pidentäneet. Ja tuon luistonhan ei vauhdin osalta paljon tarvitse parantua, kun metrejä jo siunaantuu ja kertaantuu enemmän. Mutta Primož Ulaka teki sellaisen tempun, minkä hän teki Sarajevon olympiakisoissa Isonmäen kilpailussa ensimmäisellä kierroksellaan, joka aiheutti yleisövyöryn pois tuolta kisapaikalta. 78 metriä. Se oli melkoinen nysä tuo hyppy ja 3x11,5. Yhdeltä tuomarilta ja 12 tuomarilta juuri ja juuri kummun yli Ulaka pääsee ja jugoslavialaiset ovat varmasti jälleen kotikatsomossa pettyneinä. 41,7 pistettä. Rick Newborn. Newborn. Jaa. 100 metrin tuntumaan, ensimmäisellä kierroksella siis 94,5, nyt 100, eli 5,5 metriä parannusta tulee hänenkin hyppyynsä. Tuomarit antavat 15, 2x14, 14,5, kerran 14, ja kuulette miten täällä jo äänivyöry nousee. Peter
Jasper Rovain oli Isomäen kilpailussa kahdeksantena, ja mikäli hän nyt pystyy ensimmäisen kierroksen hieman epäonnistunutta hyppyään pidentämään 100 metriä, oli ensimmäisellä kierroksella, ja nyt vaaditaan mittaan tuollaisen lähelle 110 metriä, mutta lyhyeksi jää. Siinä huokuu 25 000-päinen yleisö, se huokuu pettymyksestä 94 metriä. Rovainin olisi pitänyt tässä pystyä rokottamaan, jotta mitalipallille olisi länsisaksalaisilla ollut asiaa. No, ensimmäiselläkin kierroksella nimenomaan Rovainin pistemäärä 87,5 jätettiin huomioimatta, samoin kuin Ulagan pistemäärä jätettiin huomioimatta, joten Jugoslaviakin, joka ensimmäisen kierroksen jälkeen oli seitsemäntenä, sillä on vielä mahdollisuuksia, kuten myös liittotasavallalla. Jan Koval, Puola, on jo vauhdinotto rinteessä. 83,7 hän sai ensimmäisen kierroksen hypystään. Ihan rauhallinen ilmalento. Ja poika painaa kyllä pitkälle, yli 100 metriä. Nähdäkseni tuo hyppy kantoi. Ensimmäisellä kierroksella hän hyppäsi 95,5. Nyt meni puoli metriä yli 100 metriä, eli 5 metrin parannus hänellekin. Tuovarit antavat 16 ja sitten 14 kertaa 15,5. Eli varsin komeat pinnamäärät. Siitä olisi tullut roimasti 4 kertaa 14,5, ei aivan 14 kertaa 4,5. Didier Mollard vuorossa, ranskalainen. Saksan liittotasavalta meni neljännelle sijalle äsken. Mollard hyppää oman hyppynsä. Tuomareilta tulee 100 metrin hypystä. Pisteitä 15 molemmin puoli, 14,5 heikoin, 15,5 korkein. Ja 84,5 pistettä tästä hypystä. 161,2 yhteensä. Hän on nuori ranskalainen hyppääjä, joka on jo viime kaudella osoittanut selviä hyppääjän alun merkkejä. Ja varmasti tie tästäkin on oikea ylöspäin. Aleksander Taranov. Ensimmäisellä kierroksella yli 100 metriä, sitä on lupa odottaa nytkin. Tyyliä ei ollut ensimmäisellä kierroksella sen enempää, että hänelle kertyi yhteispistemääräksi 90. Nyt ei tyylissä ole paljon moittimista. Tällä kertaakin hyppy kantaa yli 100 metriä. 101, 1,5 metriä vähemmän, kuitenkin 16, 2 kertaa ja 3 kertaa 15,5 näyttävät tuomarit, 87,4, eli vähemmän kuin ensimmäisellä kierroksella. Neuvostoliittohan on kilpailussa 9. tilalla. Pykälää paremmin on sijoittautunut Ruotsi, Bäringe, Telberg vuorossa. Hän on hypännyt tässä mäessä parhaimmillaan 109 metriä. Se tapahtui sunnuntain erikoismäen kilpailussa koekierroksella. Ensimmäisen kierroksen hyppy toi 100 metriä. Hänelläkin on varaa varmasti tuossa parantaa. Sen hän tietää, keskittyminen on tarkkaa. Ponnistus lähtee hyvässä asennossa, mutta sitten loppuu yhtäkkiä ilma suksien alta ja mies tekee pari pyörylää käsillään siinä ja tulee ennen aikojaan alas 98,5 metriä. Hyvässä vauhdissa ja hyvässä asennossa oli Telberg menossa, mutta sitten jostain syystä hyppy keskeytyi. Ja Ari-Pekka Nikkola on poika, jota kuvissa näytetään. Hän on Suomen mäkimaineen uusi tulija. Eikä häntä suotta näytetty, sillä Tuomo Ylipullilla on nyt jo mahdollisuus varmistaa Suomen maailmanmestaruus. Jos hän hyppää nyt tuonne 105-110 metrin väliin, saa pisteitä yli 100, niin silloin Suomen maailmanmestaruus on varma tässä joukkuekilpailussa, vaikka vielä on yhdet hyppääjät hyppäämättä. Ponnistuksessa ei vika. Jaa, sukset löivät kyllä hiukan ylös tuossa lähdössä, mutta Tuomo painaa rohkeasti ja pitkälle. Suomen joukkue on voittanut mäenä maailmanmestaruuden joukkuekilpailussa. 109,5 metriä, se riittää reilusti 1,5 metriä pidemmälle kuin ensimmäisellä kierroksella. Ja näin suomalaiset juhlistavat jo tämän hypyn jälkeen maailmanmestaruutensa. Pekka Suorsalla on nyt sitten helppo paikka tuolla viimeisellä kierroksella. 17 saa
Tuomo Ylipulli kahdesti, 17,5 kerran, se putoaa pois, samoin kuin 16, 16,5 putoaa pois, 102,8 pistettä Ylipullille. Suomi on voittanut jälleen maailman mestaruuden. Ja nimenomaan Ari-Pekka Nikkolan hieno esitys on tässä ollut esityönä tähän maailmanmestaruuteen. Suomen vaaleanpunaiset panterit ovat täällä näyttämässä, että mäkimahtia riittää Pohjolan perukoilla Suomen rajojen sisäpuolella, kun Tsekkoslovakian Pavel Plot samaan aikaan tekee oman hyppynsä 105 ensimmäisellään, 106 toisellaan. Siisti alastulo, sen palkitsevat myös tuomarit. 17 kerran 16,5, 2 kertaa 16 ja 15 heikoin ja hänelle 95,9 pistettä. Ankkuriosuus on jälleen edessä. Kolme miestä jokaisesta joukkueesta toisella kierroksella on osuutensa suorittanut ja Suomi on käytännössä varmistanut maailmanmestaruuden, 634,1 pistettä, ja Norja tulee kaukana perässä, 582,1 pistettä, Itävalta kolmantena 570,1 pistettä. Suomen ja Norjan eroa on peräti 52 pistettä, ja meidän heikoin pinnamäärämme on tällä hetkellä 102,8, eli norjalaisista Vegard Oposin pitäisi hypätä sellainen hyppy, josta hän saisi 154,9 pistettä, ja siihen hän ei yllä. Nyt kuitenkin Jens vaihtuu, ja hän käy omaa kovaa kisaansa DDR:n hyväksi, ja poika painaakin pitkälle. 106 metriä jäi kuitenkin tuntuvasti lyhyemmäksi kuin ensimmäisellä kierroksella hänen hyppynsä. Tuomarit antavat aika hyvin pisteitä, 108, 3 metriä lyhyemmäksi jäi tuo hyppy. Tuomarit antavat siitä kuitenkin, siellä oli jo 17 ja kerran 18kin näkyvissä, sitten siellä tulee kahdesti vielä 17,5, 102,2 Weissblogille. Ja DDR on 2,3 pistettä Itävaltaa jäljessä tässä vaiheessa, kun Vegard Oposilla on mahdollisuus kirkastaa norjalaisten peli tässä kilpailussa. Norja toistaiseksi kolmantena ja lähinnä Felderin kanssa. Opos taistelee tässä. Felder on Itävallan joukkueen ankkuri. Opos ei ole aivan tyytyväinen. 108,5 metriä ja nyt tulee 111 metriä. Kyllä tuohon pituuteen pitää olla tyytyväinen, vaikka tämä opettaja, norjalainen opettaja, ei aivan näytäkään naamallaan sellaista ilmettä, mitä nyt 111 metristä pitäisi olla. 104,4 pistettä Oposille. Ja tuossa ovat tuomaripisteet. Lähes 93 kilometriä tunnissa on tuo vauhti tuossa hyppyrin nokalla. Ja sitten vauhti jälleen vähän hiljenee hetkeksi, kun Japanin Akira Sato on vuorossa. Sadan metrin tuntumaan niin kuin ensimmäiselläkin kierroksella kantaa japanilaisen hyppy. 99,5. 2 metriä vähemmän kuin ensimmäisellä kierroksella. Tuomarit antavat tuosta 14,5, 15, 16. 14,5 kahdesti ja 83,3. Japanihan oli ensimmäisen kierroksen jälkeen kilvassa 14. 634,1 on Suomen komea pistemäärä tällä hetkellä. Norja toisena 598 pistettä. Ja tässä näytetään Norjan joukkuetta, joka on toisena tässä vaiheessa, DDR kolmantena, mutta Itävalta tulee perässä ja sillä on mahdollisuuksia hopeatilan valloittamiseen, kun Kanadan Horst Bülow tulee tyylikkäästi. Yleisökin antaa siitä aplodeja. 103 metriä jää kuitenkin 4 metriä. Ensimmäisen kierroksen hypystä tyylistä tulee kuitenkin mukavasti 16,5 kerran 4 kertaa 16. Yhteispisteet tästä hypystä 91,2.
Ja nyt on vuorossa Andreas Felder ja Itävalta on tällä hetkellä 28 pistettä. Norjaa heikompi ja Itävallan heikoin pinnamäärä on 89, eli täydellisesti pitäisi Felderin nyt onnistua, jotta Itävalta pystyy asemiaan parantamaan. Rohkeasti Felder ponnistaakin ja eikä lopeta tuota liitoaan pitkään aikaan, vaan tulee myöskin pitkälle. Tuo oli sellainen 113 metrin hyppy. 110,5 Felderille. Nyt katsotaan sitten, paljonko siitä tuomarit antavat pisteitä. 18,5 antaa kerran, se on tietenkin oma tuomari. 18 jää voimaan. Sitten siellä on 3 × 17,5 komeat pisteet. 106,7. Ja nyt sitten tietokone raksuttaa tuolla kovasti. 598 on Norjan pinnamäärä tällä hetkellä. Ja kun Itävallan hyppyihin sitten lisätään tämä, niin 587,5, kyllä se pitää paikkansa. Ja näin Norja on kakkostilalla. Itävalta kolmantena, DDR neljäntenä. Italian Sandro Sambugaro on vuorossa. Ja melkoisen mukava tällä toisellakin kierroksella, 106 ensimmäisellään, 107 nyt metri enemmän. Tällä hetkellä jo tässä mäkimontussa alkaa mitalijärjestys olla varma. Suomalaisia siinä kuvaillaan. Lehtimiesten lehtikuvaajien sankka joukkoon piirittänyt Nikkolan, Ylipullin ja Nykäsen, kun Sambugaron hyppy tulee tuohon ja siitä tulee 97,8 pistettä. Sveitsin Gerard Balance on sitten seuraavana jo ilmassa. 92,6 pistettä hän sai ensimmäisestä 104 metrin hypystään. Nyt hän hyppäsi 0,5 metriä vähemmän. Tuomarit antavat kahdesti, kolmasti peräti 15,5 kerran, 16 kerran, 16,5 ja siinä maailman mestarit. Yksi on vielä tulossa tuolta tornista, hän on Pekka Suorsa. Pekalla ei ole paineita, nämä pojat ovat jo häntä ennen hoitaneet homman kotiin, vaikka Pekka laitettiin tähän ankkuriksi, niin siitä huolimatta tässä onnitellaan ja kätellään jo maailmanmestareita ja siinä oli Esa Klinga sitten onnittelemassa suojattajaa. Miran Tepes, 108,5 metriä. 107,5 ensimmäisellään sai tasan 100 pistettä siitä hypystä, nyt metri enemmän. Tuo 101,4 on juuri tuon 1,4 pistettä enemmän, jonka tuo metrin parannus pituudessa antaa. Sehän antaa nimenomaan metriä kohden pituuspisteenä 1,4. Tuomareilta tuli 3 × 17, 2 × 16,5. USA-poika hyppäsi ensimmäisellä kierroksella varsin näyttävän hypyn, vaikka ei saanutkaan siitä 100 pistettä. Sai sentään 92,3. Ei nyttekään ole hyppyrin nokalta lähdössä mitään vikaa, mutta kuitenkin hyppy jäi lyhyeksi. Se jää alle 100 metrin, 98,5 metriä. Ja sitten täällä jälleen kohina alkaa, koska isäntämaan edustaja on seuraavana vuorossa. 14,5, kolmatti, kerran 15,5 Mike Hollandille. 80,9 hänen yhteispinnamääränsä ja kahdesta hypystä 173,2. Länsi-Saksahan oli 1,7 pistettä jäljessä Itävaltaa tuossa ensimmäisen kierroksen jälkeen kuudentena, mutta melkoisen mahtaviin suorituksiin Thomas Klauser tässä saisi nyt mennä, mikäli se haluaisi Norjan ja Itävallan tuntumaan tässä kilpailussa. Klauser lähtee ilmaan 108,5 metriä, yleisö myydettiin jälleen, mutta hyppy jää lyhyeksi. Mitalijärjestys on selvä, Suomi, Norja, Itävalta. 103,5 metriä.
93,9 pistettä, joten tällä tavalla täällä hiljennettiin kotikatsomo. Suomi johtaa, Norja toisena, Itävalta kolmantena, DDR neljäntenä. Ja tuo on kärjen järjestys lähinnä. Tšekkoslovakia on vielä se joukkue, joka tuonne kärkiryhmään on kiilaamassa. Piotr Fias. Sukset löivät pahasti alas. Hyppyrin nokalta lähdettäessä aivan tasajalka alastulo. Sekin sakottaa tuomareiden pisteissä ja tuo hyppyrin nokalta lähtö verottaa sitten hypyn pituutta. Se jääkin 3 metriä alle 100 metrin, eli 6,5 metriä vähemmän kuin ensimmäisellä kierroksella. 3 × 14,5 kahdesti 15 näyttävät tuomarit. Tässä on enää 1, 2, 3, 4, 5 miestä, mutta kilpailuhan on siis jo ratkennut, ja se on ratkennut meidän kohdaltamme riemukkaasti. Jälleen suomalaiset ovat maailmanmestareita. 4 kertaa on joukkuemäessä hypätty nyt maailmanmestaruudesta. 3. Suomi on viennyt tuon tittelin. Ranskan Frédéric Berger vuorossa. Ja suomalaiset mäkipojat seisovat tuolla montussa kuin sotilaspojat asennossa valokuvaajien edessä. Näin lähtee Berger tuolta hyppyrinokalta. Rohkeassa etunojassa tulee ranskalainenkin ja on ilmeisen tyytyväinen hyppyynsä. 104,5 ensimmäisessä lennossa mittaa nyt 103,5 metriä. Metri vähemmän. Tuleeko pisteitä sitten 1,4 vähemmän? Kuten tuossa äskeisessä tapauksessa, ei aivan, 91,2 ja ensimmäisen hypyn pisteet 94,3. Ja siellä yrittää sitten jo temppuilla hyppypaikalle, hyppyriuulle, Valeri Karetnikov. Neuvostoliittolainenkin pääsi ensimmäisellä kierroksella yli 100 metrin. Kaikki on jo valmista siihen, että suomalaisten juhlinta alkaa täydellä teholla, kun 4. mies saadaan tuolta mäestä alas. Häntä ennen kuitenkin Neuvostoliiton Karetnikov. Yleisökään ei enää jaksa innostua, vaikka Karetnikov hyppää varsin kauniin hypyn. Tuo tuollainen 105 metrin hyppy ehkäpä, no metrin alle 104, eli tasasta työtä tekee neuvostoliittolainen. 16,5 kahdesti ja 3 × 16 antavat tuomarit. 93,1. Ja vielä on katsojilla hengessään haukkomista, kun Jan Buklöv on vuorossa 107 metriä tuolla V-asennolla ensimmäisellä kierroksella. Katsotaan, miten ruotsalainen tulee nyt. Aukaisee heti tuon asentonsa ja ottaa sen alas tuonne 110 metriin suurin piirtein. Hieman parantaa, 107,5 metriä Buklöville, joten ruotsalaisetkin pitävät hyvin asemansa 8 parhaan joukossa. Ja ennen seuraavaa hyppääjää, jos minä olisin nyt ohjaaja, ottaisin pienen näkymän tuolta mäkimontusta. Siellä ovat Esa Klinga, Ari-Pekka Nikkola, Tuomo Ylipulli ja Matti Nykänen odottelemassa Pekka Suorsaa, joka on seuraavana vuorossa. Hän sitten kaunistaa tuon suomalaisten 4 hyppääjän ryhmän tuolla mäkimontussa. Siellä on jo maailmanmestari valmiina, 107,5 metriä. Hän hyppäsi ensimmäisellään ja tässä odottavat joukkuetoverit. Ja Pekka liitää komeasti sivuttaisasennossa ja painaa hänkin pitkälle. Vaikka Pekka Suorsan ensimmäisen kierroksen hyppy jäikin ainoastaan 96 pisteeseen. Hän hyppää nytkin täsmälleen 107,5 metriä niin kuin ensimmäiselläkin kierroksella. Tuomarit antavat 15,5, 15,5, 15,5, 16, 17, eli samat 96,5 pistettä kuin ensimmäisellä kierroksellakin, mutta Suomen joukkue on komeasti maailmanmestari. Ja maailmanmestaruuden
varmistivat nelikkö, jonka luettelen, kun otamme ensin Jirsi Parman, joka on kilpailun viimeinen hyppääjä alas tuolta mäestä. Kisojen maskotti Nordi lähettää tässä Jirsi Parman joukkuemäen viimeiseen suoritukseen. Tsekkoslovakialainen tulee yleisön mahtavasti kannustaessa ja tulee mukavan pitkälle. Tuossa on tsekkoslovakialaisillakin vielä saumaa tuonne kärkiryhmiin. 106 Parmalle ensimmäisellä kierroksella, 108,5 nyt. Ja mitä antavat tuomarit? Sieltä tulee pisteitä kerran 18, 2 kertaa 17,5 ja sitten 2 kertaa 17, 102,9 pistettä, joten tsekkoslovakkialaisiltakin hyvä päätös tähän kilpailuun, jonka mitalikolmikko on. Jaha, ja nyt tulee sitten tämä maskottikin vielä täältä hyppyriä alas ja kummulle tulee. Tässä on hauskaa nähtävää yleisölle ja tällä saadaan pedattua sitä riemua, joka suomalaisjoukkueessa tällä hetkellä vallitsee. Toinen kultamitali Åbensdorfin maailmanmestaruuskilpailuissa on suomalaisten yhteispisteet 634,1, Norja kakkosena 598 ja Itävalta kolmantena 587,5 pistettä. Matti Nykänen hyppäsi ensimmäisellään 110 metriä, toisella 111,5 metriä. Nopea yhteenlasku antoi yhteistulokseksi 209,6 pistettä. Ari-Pekka Nikkola ensimmäisellä kierroksella 111,5, toisella kierroksella mäkiennätystä sivuten 116 metriä ja yhteispistemäärä 220, eli kirkkaasti tämän kilpailun paras. Tuomo Ylipulli, 108, ensimmäisellä kierroksella 109,5, toisella kierroksella hänen yhteispistemääränsä oli 204,5 ja tuosta tulee tuo Suomen huikea pinnamäärä 634,1. Ja neljäs tärkeä lenkki Suomen joukkueessa tänään oli Pekka Suorsa, 107,5 metriä ensimmäisellään, täsmälleen saman verran toisella kierroksella 96,5 pistettä toisen kierroksen hypystään. Ja katsotaanpa vielä hänenkin kokonaispinnamääränsä. Se on 192,5. Tänään on ollut Suomen päivä ja huomenna kilpailut jatkuvat, mutta MM-lähetyksethän vielä jatkuvat tänäänkin. Ja tässä vaiheessa, kun suomalaiset täällä juhlivat, niin täältä terveisiä sinne Janne Jari Puikkoselle. Hän on Suomen mäkimainetta pitänyt yllä monasti ja olisi varmasti mukava olla mukana tässä joukossa. Sinä olet siellä kotikatsomossa. Terveisiä sinulle. Tässä on suomalaisten maailmanmestariryhmä. Me olemme jälleen osoittaneet, että mäkivaltikka on tiukasti suomalaisilla. Huomenna lähetykset jatkuvat. Silloin vuorossa 4x5 kilometriä naiset ja yhdistetyn joukkueen mäki näihin näkymiin, iloisiin kultamitalinäkymiin. Kuulemiin Åbensdorfista.